Stop. Simatsogen. Mä sanon Simatsogen, eli ceasefire. Siis jos me päästäis tuota heti tänne niin kuin tosi lähelle. Tuli vapaa. Se vihollinen tuolla tuon harmaan talon edessä. Se vittua, mä yritin sanoa open fire. Miksi se sanoo open fire? Okei, okay, me tarvitaan ne ryhmät. Älä kuolla. Sain yhden. Heti. Heti kun mä en heti. Tarkoittaako toi sitre vähän niinku venäjäksi? Niinku sit up, et ehkä sit uppeen. Mä kaadun heti sun viereen. Mä oon sun vieressäs. Oma taisi ampua. Veikkaan, että on oma. Joo, friendly fire. Siinä lukee. Sen mä arvasin. Koska ei siinä ollu vihollisia lähellä. Hei, vasemmalla on sit vihollisia tän aidan täällä. Mä menen sinne. Tää riski. Omat ampuu mut. Rusta siku. Nyt on jotenkin sekavaa. Move 200 meters. Front. On the way. Fucked man down. Moving. Jaa jee. Granaatti tuolta tulee joten. No nyt lähetään. Väistä liikkeitä. Vihreä talo. Talon oli. Mahtuuks tää täällä? Eteenpäin sano mummo lumessa. Oh-oh. Mä oon tän lasiovisen, tai lasi... Lasi... Mä oon tässä lasimökissä, mikä tää on. Lasimökissä? No tää lasimökki täällä edempänä, sen aidan vieressä. Aa. Tää on kolme jo. Hyvä Markus. Mitenkäs ne ryhmät mä katon? No se ainakin yksi ryhmä on jätetty.
alku. Onko se fiksua? Mä yritän käskeä, kun mun piti toi nelosryhmä kans jättää sille. Mä yritän käskeä tää vähän sivummalle tän yhden. Onko se mieslukumäärän perusteella se triggeri vai miten se menee? Joo, mieslukumäärän perusteella. Trikkamanikka. Fuck, man down. Miss oot? Mä oon täällä välikössä. Aa. Toi teksti tulee jees. Yhden sai. Neli, sullakin on neljä. Me ollaan saatu vähän paremmin keskenään meneitä tässä kertoa. Ja se sitä vaatii, että sen säännöt sitten tehtävän pääsee läpi, että pelaajat pelaa hyvin. Sain taas yhden. Joku mä en osu. Okei, mä en jättää. Ihan tyhmä. Ei siinä ei saa olla, se on oikeesti. Vittu, ei tostakaan voi mennä yli, kuolee ihan heti. Missä sä oot? Mä oon sun takana. Pidetään nää ukot nyt tässä hetki. Mä mietiskellä, että missä niitä vihollisia on. Koko mun ryhmä on taas kuollut. Mun pitäis ehkä käskeä se ryhmässä pysyä jossain sivussa. Tiedän näästäny. Tää ei oo hengissä. Tuntuu, että se sun ryhmässä kuolee aina. Mulla on meinaa melkein kaikki itellä. Joo, mä lähetin ne surman suuhun. Ei lähetit? Joo. Vähän kyllä. Tänne. Mä haluan lähettää ne niinku edelläs. Tuo hangarin sisällä on vitusti väkeä. Fucks ainakin. 75 meters, front! Sinun en kurkistelis sieltä puolella. Sain kaks. Onks siellä vielä siellä sisällä joku? Taitaa olla yksi vielä. Ja hangarin sisällä. Onks siellä se merkki vielä? Mä näen sitä. Se yksi tuli seinän läpi. Vittu, se yksi tuli seinän läpi. Se joka nojaa tuo tohon seinään, se tuli seinälle. Mä kattelin seinän läpi, kun sä kattelit seinän läpi. Nyt voidaan mennä tänne, tulee. Oh. Tuo katolla joku. Mua ammutti. Älä... Missä sä oot? Mä oon tässä asfaltin keskellä. Vitsi, siinä se katolla oli joku vittu. Se sai sut sitten. Sun tappas. Pala se näkyy. Vittu mua ammutaan. Vittu, tähänkö tää nyt kaatu? Saatanaa! Ei, mun on tyhmä käskyni. Vittu, nyt mä hiilaan, kun tuli toi savu. Nyt tää on ihan riskillä vaan. Vittu tää on persestä. Tulee granuja. Eikä mulla oo healpackia. Voi vittu tätä elämää. Mä en pysty tosta rearmaa. Mistä mä tuolta pystyy rearmaa? Nyt otetaan ihan vitumaisella riskillä. Varmasti kuolee.
Joo. Se meni vähän. Ärsyttävä, ei saisi kyllä kertaakaan kuolla, vittu.